Hei ihanat maamöröt Indigo-Ilves Tarotista. Ei, tässä on maa-elementille. Tämä alkaa taas tekemään toi lähentää ja tarkentaa ja kauentaa ja loitontaa tämä kamera. Edellisen mä tein äsken tulielementille. Silloin se ei tehnyt tätä, mutta veden ja ilman kanssa teki kans tätä. No, niin. Tämä on maa-elementille, eli härälle, kaurille ja neitsyölle tulkinta kesäkuulle 2024. Aurinkokuu nouseva Venus. Eli jos tuntuu, että tämä ei nyt kolise, niin älys huoli, vaan me katsoa mieluummin sun nousevan kuun ja Venus-elementin tulkinnat. Sillä voi olla jotain, mikä kolisee sulle paremmin, jos vaikuttaa sun aurinkomerkissä tällä hetkellä. Tai se voi täydentää tätä tulkintaa. Mutta lähdetään katsomaan. Mulla on pari uutta pakkaa. Toinen niistä on tämä Lover's Oracle. Ja nämä on tämmöisiä rakkausviestejä. Ne on sydämen muotoon tehty. Näitä on vähän, ne on kaikki erilaisia. Niitä on vähän hankala sekoittaa, mutta... Maamöröille. Kärkäkauris neitsyt. Aurinkokuu nouseva Venus. Kesäkuulle. Tämä kortti on tullut kaikille, paitsi tulielementille äsken. Vedelle ja ilmalle tuli kans. Ei tainnut tulla tulielementille. Mitä viestiä? No. Elikäs. No niin, kauniita nämä kortit. Ja only time will tell. Aika tulee näyttämään. Joku tai jokin asia tarvitsee aikaa. Ja sitten tämä. Anteeksianto. Forgiveness. Eli lakkaa fokusoimasta sun energiaasi menneisiin tapahtumiin. Elämä on liian arvokas. Kallisarvoinen tuhlattavaksi. Sä luot sun todellisuuttasi sillä, mitä sä ajattelet, missä sä uneksit ja mitä sä kuvittelet. Menneisyys on nyt sun takanasi. Vapauta se ja syleile uusia mahdollisuuksia. Uusi polku on nyt sulle avautunut. Seuraa sitä uskosi kanssa. Tässä on nyt kaksi viestiä menneisyydestä. Että se fokus pois menneestä, menneisyydestä. Se on nyt takanapäin. Salainen ihailija. Jollakulla on syvempiä tunteita sua kohtaan kuin mitä he antavat ymmärtää. Ja tämä tuli vesielementillekin. Soulmate, sielun kumppani. Sun sielun kumppanisi on sun kanssasi jo hengessä. Usko tähän, tiedä tämä, ja he tulevat manifestoitumaan siihen myös fyysisyydessä. Toki jollakulla se sielun kumppani saattaa ihan olla jo siellä, mutta jos oot epäillyt tämmöisen syvempää sielujen välistä yhteyttä, niin siinä on sulle vahvistuksia. Mun toinen uusi pakka. Kattokaa, miten hieno se on. The Macabre Tarot. Ja tää on ihan upea, tää on ihan kauhean hieno, tää on ihan mun näköinen. Tuossa on myös uudelleen nimettyjä kortteja, mutta mä selitän ne sitten sitä mukaan, kun ne tulee. Tässä on jotain vähän raivostuttavaa. On laitettu tuommoinen äänijuttu, tiedätkö, mitä semmoisia soivia onnittelukortteja, niin tää on semmoinen, eli mä, kun mä otan täältä kortit, niin mä en pysty jättämään sitä auki, se ei lopeta. Ihan hauskaa, just niin kuin joku ruumisarku avautuu, mutta mun pitää miettiä, että miten mä saan tuosta ton patterin pois. Lähdetään kattoon. En lue tästä käänteisiä.
Mitä viestejä mun maamyröille? Kesäkuulle 2024. Neitsyt, kauris, härkä, aurinkokuu, nouseva. Mitä viestejä? Neuvoja, ohjausta, opastusta. Ja siitä. Ja vieläks tää tekee sitä? Kuitenkaan se ei näy edes teille, mutta se näkyy mulle. Ja ootte vaan, että mitä helvettiä. Varmaan näkyy se zoomaa ja sit se vetää. Nyt se taitaa pysyä paikallaan. Temperance, kohtuus. Jousimien energia. Sulla saattaa olla jousimiestä omalla kartalla tai sulla voi olla tekemistä jouskarin kanssa. En pakota. Eight of Bones, eli Bones, eli luut, se edustaa sauvoja, eli sauvojen kasi. The Divine, jumalainen, jumalallinen, hän edustaa ylipapitarta. Tässä on ravun ja kalojen energiaa. Ja Eight of Daggers, daggers, eli tikarit, edustaa miekkoja, eli miekkojen kasi. Kohtuus. Löydä rauha siitä sun nyt hetkestä. Löydä rauha sun omasta keskiöstä. Vältä ääripäitä sun tekemisissä, sun ajatuksissa, sun toimissa. Se kultainen keskitie, sitä puhuu kohtuus. Se puhuu myös seesteisyydestä, tyyneydestä. Ihmissuhteissa ylipäätään muuallakin se puhuu semmoista rauhanajasta, lempeydestä. Se puhuu alkemiasta, sitä, että kaksi näennäisesti erilaista tai jopa vastakohtaista asiaa, ne ei tule kumoamaan toisiaan tai tuhoamaan tai tukahduttamaan toisiaan, vaan ne yhdessä luo jotain täysin uutta, jotain täysin erityistä. Löydä tasapaino. Mä katson näitä muita kortteja, tai näitä sydänkortteja tässä. Eli täällä oli pari korttia tuosta menneisyyden jättämistä taakse. Älä fokusoi sun energiaa menneisyyteen. Sitä ei enää ole. Mutta älä myöskään fokusoi sun energiaa tulevaisuuteen, koska sitähän ei ole vielä tapahtunut. Ainoa todellinen todellisuus on nyt. Tää ikuinen nyt-hetki. Ja tuomalla rauhan siihen tähän nyt hetkeen. Se tuo rauhan mukanaan myös kaikkiin tuleviin nyt hetkiin. Keskitie. Sauvojen kasi. Jotain saattaa tapahtua nopeasti, ehkä monta asiaa yhtä aikaa. Tämä voi mennä matkustusta, matkaa, kiirettä, viestejä tai kommunikointia, mitkä on tulossa. Tämä on jotain, mikä on tulossa. Nopeutta, vauhtia. Tarkennellaan tämä, mistä tämä kertoo, mutta jotain saattaa lähteä etenemään tosi nopeasti. Jotain saattaa nyt olla, mikä etenee jo aika nopeasti. Tässä voi olla enemmänkin kuin yksi asia. Jos on puhetta tai kommunikointia, niin siinäkin voi olla enemmän kuin yksi kommunikoija tai yksi viestintuoja. Keskiössä tosiaan jumalainen, eli ylipapitar, oma intuitio. Mä räävyn tästä ihan koko ajan, mutta se on niin hirveän tärkeää. Luota siihen sun omaan sisäiseen ääneen, sun vaistoon, sun intuitioon. Ja mitä se kertoo sulle? Koska jotain saattaa olla sulta vielä näkymättömissä liittyen tilanteeseen X tai Y. Miekkojen kasi. Miekkojen kasissa on silmät sidottuna. Yleensä niin on tässäkin kortissa. Eli voi olla, että sä et näe jotain tilannetta tai sulle ei näytetä jotain asiaa syystä, että en tiedä. Universumi,
henget, jumalat toimii joskus meille käsittämättömillä tavoilla, mutta aina on olemassa syy sille, miksi meille ei näytetä jotain just nyt tai kaikkea. Minne me mennään, mikä on seuraava askel, whatever. Nyt sen sijaan sun täytyy luottaa sun omaan vaistoon, mitä sun intuitio kertoo sulle. Ei se ollutkaan hius, se oli tästä kankaasta peränä. Tämä voi myös puhua siitä, että joku on vastaanottamassa tosi paljon viestejä jumalalliselta. Sun henget, henkioppat, esi-isät on suhun yhteydessä. Sä saat paljon viestejä, synkronisoituja näkymiä, juttuja tapahtuu sulle. Virittäydy siihen taajuudelle. Ja miekkojen kasi. Se voi puhua jonkinlaista tunteesta, että sä oot ansassa. Joku ahdistava tilanne, mikä susta vaikuttaa siltä, että sä et voi tehdä mitään. Että sä oot kädetön, jalaton, että asioita vaan tapahtuu sulle, etkä sä pääse pois ja sä et pääse pakoon. Tämä on ehkä jotain, mikä on niin toistuva teema tai toistuva asia tai yleensäkin tämä kädettömyyden tunne saattaa olla jotain toistuvaa. Pitääkö sua vankina menneisyys? Asiat, ihmiset, jutut menneisyydestä? Koska nämä miekat edustaa ilmaa, eli ajatusta. Ne voi olla ajatuksia, uskomuksia ja luuloja, muistoja, oletuksia, analysointeja siitä, että kun on ollut tällaista, niin tulee varmaan olemaan tulevaisuuskin sitten semmoinen. Muistetaan se nyt hetki. Se keskus tässä ja nyt. Ei menneisyyteen, ei tulevaisuuteen, vaan tässä ja nyt. Ja se on illuusio. Meillä on aina joku keino vapautua tosta, mutta meidän pitää nähdä se. Nostaa se side silmiltä ja katsoa. Kauhean määrä kortteja. Me ei oteta tällaista jäätävää pinkkaa. Okay. Sinä vilahti torni. Eli jotain on muokkaantumassa uuteen uskoon. Se voi mennä jonkinlaista romahdusta, jotain odottamatonta, äkillistä tapahtumaa, mikä saattaa vähän järisyttää perustaja. Mutta torni-efekti, se hajottaa kaiken, mikä ei ollut määrä kestää, mikä ei olisi muutenkaan tullut kestämään. Että sitten voidaan rakentaa jotain tukevampaa ja parempaa. No, sauvojen kasi, miksi olet täällä? Voi, että mulla on kuuma. Sauvojen kasi. Miksi olet täällä? Kapitaari, miksi olet täällä? Ja miekkojen kasi, miksi olet täällä? Sauvojen kasin tarkenti hiirtetty, eikö se ole hieno? Kun tämä on kuvattu tai hiirtetty, niin mä tykkään tästä kovasti. Eli se on tämmöinen merenneidon luuranko, mikä on nakattu kuivalle maalle ekanakin ja sitten nakattu vielä niin kuin ilmaan roikkumaan. Eli hiirtetty voi kuvasta jonkinlaista tätä jumia täällä. Sauvojen kasi on, miekkojen kasi on kanssa yksi jumikortti, jumitilanne. Mutta se, mitä sä voit saada tästä. Hirtetty antaa aina jotain tietoa ja sä oot jossain, missä sun ei kuuluisi olla.
Tämä merenneito ei kuulu kuivalle maalle eikä ilmaan roikkumaan. Eli joku täysin uudenlainen tai kummallinen tilanne. Kala kuivalla maalla tulee nyt hieno sanonta mieleen, mutta tämä voi joko edustaa, ota tämä miten tämä sulle resonoi, sitä, että sä oot jossain, missä sun ei pitäisi olla. Ja sauvojen kasi voi puhua liikkeestä pois, takaisin sinne sun omaan elinympäristöön, sinne minne sä kuulut, missä sun kuuluu olla. Tai sitten, tämä on jotain, minne sä oot menossa, mikä on täysin uutta sulle. Niin kuin mukavuusalueen ulkopuolella. Sun täytyy ymmärtää jotain tästä sun tilanteesta. Sulla tulee ehkä olemaan jotain keskustelua, jonkinlaista tiedonsaantia tähän liittyen. Hirtetty puhuu aina jostain tiedosta, minkä sä saavutat. Ja se pyytää kattoon asioita täysin uudella tavalla. Eri tavalla, missä sä oot koskaan sitä kattonut yläpuolelta, eri vinkkelistä. Kato kokonaiskuva. Jollain tavalla sä oot tai sun tulee tarttee olla jotenkin uudenlaisissa nahoissa. Ottako joku tästä mitään koppia? Ylipapittaren tarkentaa Ten of Daggers eli miekkojen kymppi. Täällä on nyt paljon otettu osumaa. Ja niin kuin sanottu, miekat, tässä ne lähenee päätä. Ja yksi on lävistänytkin hänen pään, eli nämä ajatukset, olettamukset, luulot, pelot, uskomukset, ristiriidat. Ne voi olla myös sanoja, mitä sulle on sanottu. Ylipäätään kokemuksia, mitkä on satuttanut sun, jättänyt jälkeensä suhun, mutta myös aiheuttanut sulle sen illuusion siitä, että sä oot jotenkin kädetöntä ja ansassa jonkinlaisen ahdistavan, pakottavan tilanteen. Sulla on ehkä hirveästi ajatuksia päässä, jotka riitelee keskenään. Yritä löytää se hiljaisuus. Sulla olisi hyvä ehkä meditoida. Se kiinnittää sut tähän nyt hetkeen. Erityisesti tää, niin kun, että hengitä. Laske joka kerta 4 sisäänhengitys ja uloshengitys. Laske siinäkin 4. Pidä pieni tauko. Ja sitten taas lasken 4. Tää. Silloin sä oot täysin nyt hetkessä, kun sä pystyt keskittymään tähän. Laske niitä sun hengityksiä. Se on ihan, mä voin allekirjoittaa tämän. Mä ite teen sitä, jos ahdistaa tai stressaa ylipäätään. Tai haluan maadottaa itteni tähän. Niin silloin sä oot täysin tässä hetkessä. Sä oot omassa kehossa. Kannattaa kokeilla sitä. Ja sen sijaan, että sulla saattaa olla hirveästi ajatuksia, suunnitelmia, analysointeja, murheita ja pelkoja ja whatever, ennakkoluuloja, niin heitä ne helvettiin pois sillä sun apinamielestä. Ja niin kuin sanottu, luota sun intuitioon, luota vaistoon ja luota siihen johdatukseen, luota, että sulle paljastetaan aina seuraava askel, kun sä oot valmis ottamaan sen. Ja se seuraava askel tai se seuraava juttu, mikä tulee, se saattaa olla jotain vähän kummallista, jotain, mitä sä et olisi arvannut, että tulee. Jotain, sä odotit ehkä jotain muuta, mutta se, mikä sulle tulee, se tulee olemaan todennäköisesti parempaa kuin se, mitä sä oot odottanut. Miekkojen kasin tarkentaa maailma, menestystä ja jonkun lorun loppu. Joku vaihe sun elämässä on nyt lopussa, päättymässä, sä oot valmistunut. Sä oot sisäistänyt kaikki oppitunnit siitä, kaikki läksyt, kaikki viisaudet, mitä sun on pitänytkin oppia. Onnea paljon, sä olet valmistunut. Nyt sä oot vapaa liikkumaan, minne sä haluat mennä. Ihan minne tahansa sä haluat mennä, mitä tahansa sä haluat olla. Ne on hyvin vastakkaiset nämä energiat. Eli sä tuut hoksaamaan sen, että sä et ole ansassa laisinkaan. Ehkä on olemassa asioita, vaihtoehtoja, tapoja toimia,
mahdollisuuksia testata, mitä sä et ole oikeasti edes harkinnut. Mutta mamma puhuu kanssa sitä korkeammasta perspektiivistä. Mä näen maailman aina, että me seistään maapallon katolla. Ja sieltähän me nähdään ihan kaikki. Se on se korkeampi perspektiivi. Tää puhuu menestyksestä. Sä olet menestyksekkäästi nyt taputellut jonkun vaiheen sun elämässä. Ja kohta alkaa uusi seikkailu. Sä et oo ansassa, sä et oo vanki, sä et oo jumissa. Tää tilanne tuo sulle jotain tarvittavaa informaatiota tai tietoa, mikä auttaa sua huomaamaan ja löytämään sen vapauden. Ja auttaa myös siinä, minne sä oot menossa seuraavaksi, kohti sitä sun korkeinta parasta. Katsotaan energiaorakkeli pakasta vielä tähän loppuun. Mitä viestejä maamyröille, härkäkaurisneitsyt, kesäkuulle? Antakaa mulle silmä täällä, kuulla on sydän ymmärtää sekä suu puhua. Välittää nämä viestit sellaisena kuin tarkoitettu. Se tuli oikeastaan haasteasentoon, community, eli yhteisö. Tuossa on tuommoinen maljojen kolmosen, mä luulen näistä maljojen kolmosen aina. Neljäs chakra, eli tämä sydänkeskus, on siellä myös arkkienkeli Rafael. Rakkaudesta sydän edellä mennään. Haasteena, mä luetan merkityksen oikein päin. Ja keskustellaan sitten vähän, että miksi se saattaa olla haastamassa. Eli yhteys samanlaisiin sieluihin, samankaltaisiin sieluihin kuin siinä tämmöistä sielun perhettä. Tämä näyttää naiset juhlimassa ja jakamassa ideoitaan ja energioitaan ja tukemassa toisiaan. Valot tässä kuvassa edustaa jatkuvasti läsnä olevia henkien yhteisöä myöskin. Kun tämä kortti ilmestyy, se ennakoi jonkinlaista kohtaamista tai tapahtumaa tai yhteenliittymää tai jotain. Se voi olla jonkinlainen kasuaali, kohtaaminen tai tapaaminen samanmielisten ihmisten kanssa, jonkin klubille meno tai jotain community-juttua. Voi olla myös bisneskumppanuutta, johon sisältyy kolme tai enemmän jäseniä. Voi olla myös ystävyyttä ja rakkaudellisuutta. Nyt on oikea aika löytää uusia yhteyksiä ja jakaa yhteisiä intentioita henkilökohtaisella tai ammatillisella tasolla. Tämä puhuu tästä yhteisöstä ja sen tärkeydestä ihmiskokemukselle, turvasta, mitä se meille antaa. Universumi lähettää sulle jotain hyödyllisiä liittolaisia tukemaan sua. Ja tämä kortti voi myös edustaa jonkinlaista juhlaa, juhlan aihetta tai juhlimista jonkun sortista myös. Ihan niin kuin maljojen kolmonenkin voi olla juhlaa. Meillä valmistujaisiakin on tässä, mutta jotain juhlan aihetta. Mutta mikä sitten sinä voi olla haastamassa, kun se tuli siihen haasteasentoon? Eli joku saattaa kokea tarvetta vetäytyä, olla yksin, tai joku saattaa kokea, että mulla nämä ihmiset mun ympärillä ei ole mun, tai ei resonoi mun sielun kanssa, ei resonoi mun kanssa. Ehkä ne on aikaisemmin resonoinut, mutta voi olla, että ne ei enää tunnu siltä. Ja kun sä pyydät universumilta, että sä oot nyt valmis vastaanottamaan ja löytämään sun todelliset sielun perheet, sielun kumppanit. Sielun kumppanit, niin universumi vastaa ihan varmasti siihen heti. Voi olla myös, että näitä salaisia ihailijoita ja sielun kumppaneita näkyy juhlissa tai järjestätte juhlat. Sitä saitte. Kertokaa, miten tämä viesti napsahti vai napsahtiko mitenkään päin. Kiitti, että mulkoilit tänne asti. Jos olet uusi mulkoilija, niin ihanaa ja tervetuloa. Kiitti, että olet täällä.
Jättäkää kommentti, heittäkää peukkuu mieluiten ylöspäin. Ja tilatkaa kanava. Siitä on mulle ihan hirvittävän iso apu, eikä maksa sulle yhtään mitään. Jos sulla on kokonaan tilasta, tuossa on toi subscribe-nappi. Klikkaa siitä ja liittyminen on tapahtunut, eikä tosiaan maksa penniäkään sulle, mutta auttaa mua ihan hirveästi. Mua kannattaa seurata sosiaalisessa mediassa, Instagram, TikTok ja Facebook. Siellä on paljon juttuja, mitä ei tule tänne YouTubeen. Me nähdään taas pian. Te olette mulle ihan hirveän rakkaita mussukoita. Kertokaa, mitä teidän kesässä tulee tapahtumaan. Mä haluan kuulla. Nähdään taas. Pitäkää huolta. Moikka!